Mãe? Hello ihmiset, mä oon Elina ja nyt on keskiviikkoaamu ja mua vähän väsyttää. Tervetuloa viettämään aamu mun kanssa. Tästä tulee tämmöinen mini aamu vlogi. Eli joo. Sit pitäis nousta. Niinku tälleen sängystä ylös. Okei. Okei. Päästiin nytten vessaan asti ja mä nyt pesen hampaat. Siis ehkä huomaa, että mä oon niinku just tullut lomalta. Miksi mun ääni on tämmönen? Niin tosiaan. Okei. Siis meillä oli just viime viikolla syysloma. Ja tänään on tosiaan keskiviikko, eli tässä on ollut nyt niinku 2 arkipäivää. Ja mä en ole valmis nyt arkeen. Mä haluan takas lomalle. Mutta kyllä pitää niin kun ajatella positiivisesti ja nauttia arjesta ja kaikkea, mutta nyt just ei pysty. Mä haluan lomalle. Mulla on hius mun suussa. Okei, mä vähän... Sanat on nyt hukas niin kuin näin aikaisin aamulla. Mä huhtelin kasvot, kyllä. Niin nytten mä oon silleen ihan vähän virkeämpi. Mutta... Joo. Nyt lähtee tämmöinen esteettinen skincare rutiini. Joo. Mut tosiaan meidän siis just tuli loma. Ja siis me mentiin Lontooseen. Se oli niin ihanaa. Me käytiin kattoo just pari musikaalia. Me käytiin kattoo Wicked ja Leijonakuningas. Ja oli oikeesti niin hienot. Siis mä rakastin molempia, mut siis... Ja molemmat oli niin hienoja. Mut siis se Leijonakuningas, niinku wow. Se oli ihan mahtava. Ja muuten mulla on... Mä kuvasin sieltä siis ton videon. Niin käykää ihmeessä katsomassa. Se on mun mielestä tää mun ihan edellinen video. Joka on vähän parempi laatuinen kuin tää video. Mut tosiaan nytten mun pitäis alkaa suunnittelemaan mitä mä niinku sanoin ennen kuin mä vaan laitan kameran pyöriin. Kun siis niinku mä en yhtään tiedä mitä mä olin sanomassa. Mutta joo. Sitten naama kasvopoiteen aika. Niin kuin aivot ei toimi tarpeeksi näin aikaisin aamulla kuvaamaan. Ai niin, mä kävin eilen toissapäivänä salilla siis ekaa kertaa just niin kuin pari viikkoa. Niin oikeesti kun tuntuu. Siis mulla on niin kuin paikat ihan kipeänä jumissa ja ihan kaikkea, mutta ja se oli vasta niinku yläkroppa sitten, niinku varmaan huomen niinku käyn silleen tekee jalkatreenin. Niin sitten sit varsinkin, ei pysty varmaan kävelemään normaalisti 3 päivää. Ostin tän vaseliinin Lontoosta. Mulla on niin rasvaset kädet tällä hetkellä. Siis mitä rasvaset? Siis niinku mä laitan tuota naamarasvaa. Mä avaan tän pyyhkeen. Oikeesti siis mä en tiedä miksi mut vaseliinit jotenkin niinku, vaikka tää on niin silleen helppo tää avata sitä pöytää, niin silti nää on niin vaikea avata pöytää vastaan. Noniin. Ei lähe. Ei tää pitäis olla näin vaikeeta. Yes, ihanaa. No niinku mä olin sanomassa, tää on Lontoosta. Mä astin tän, koska mä voin aiheuttaa huolirasvan sinne. Joo.
Haluaisin sinne takas. Okei, nyt skincare-jutut on done. Ja mä päätin, että mä vaihan nyt mindsetin ja ajattelen vaan niinku positiivisesti. Että nytten tulee ihan superhyvä päivä. Kaikki hyvin. Ja pitää myös osata nauttia arjesta. Mä tein niin suuren virheen. Tulin takas makaa sängylle hetkeksi, nyt mä en pääse ylös. Okei, 3, 2, 1. Ei ku positive mindset nytten ylös ja nauttimaan arjesta. Arvaatteko mikä on tulossa? Noni, valmiina? Tadaa! Nyt me ollaan autossa. Kaikki, koko gang on mukana. Tuolla äiti, tässä on Astra. Hello. Sama fiilis. Täällä on Sof. Hello. Ja mitkä fiilikset nyt kun koulut? Mä oon vähän väsyttää. Joo, ymmärrän. Mä haluan takas mun lämpöiseen sänkyyn nukkumaan. Sama fiilis, ei se mitään. Syysloma oli kyllä ihanaa. Oli. Kyllä. Mutta nytten lähtee taas arki. Joo. Mutta kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Realistinen. Ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Kommentoikaa, että minkälaisia videoita te haluatte just, että mä teen. Joo, että laittakaa vähän inspiraatiota mulle. Tää katkesi, kun vahingossa painoin tosta volanappulasta. Mutta tosiaan, nähdään seuraavassa videossa. Peukuttakaa tää video, tilatkaa mun kanava ja seuratkaa mun Instas ja TikTokissa. Hei hei!